20 kausi, korona ja toi perussairaus, mikä tuli, niin mä olin silloin aika syvissä vesissä kyllä. Se oli just semmoista niinku itsensä pakottamista ehkä viivalle ja mä en niin nauttinut sitä kilpailemistakaan silloin. Ja se ei ollut mikään, niinku, se ei todellakaan toivottava tilanne, että sä niinku joudut pakon edestä lähteä juoksemaan. Sitten kun sai tilannetta vähän paremmin haltuun ja sai sen flown päälle, niin se oli sitten niinku ero kuin yöllä ja päivällä siinä kohtaa. Että vastoinkäymiset, ne on niinku osa tarinaa ja ne otetaan niinku vastaan ja ne ei niinku pysty sua pysäyttämään. Että ne on vähän niin kuin tuossa aitajuoksussa yksi aita, mistä mennään ylitte, että heilahtaa. Mä vertailen itteeni sen takia muihin urheiluihin, että mä pystyn niinku itse kehittämään omaa suoritusta. Että mitä noi tyypit tekee niinku paremmin, minkä takia ne niinku juoksee mua kovempaa tällä hetkellä. Mitä mun pitää tehdä eri tavalla ehkä omasta tekemisestä, että mä pääsen noihin aikoihin ja pääsen voittamaan noi tyypit jossain kohtaa. Ja sit just, että niinku ennen arvokisoja, mä en katso tilastoja ollenkaan. Mun ei auta katsoa sitä, että no Piru Vemon edellä on 30 nimeä ja mä oon tilastoissa tällä hetkellä toiseksi viimeinen. Onko tämä peli niinku luovutettu, miksi mä tuun tänne niinku häviämään, vaan että keskittyisi omaan tekemiseen ja lähtee tekemään niin hyvän suorituksen kuin sinä päivänä, kun kisat on, niin se riittää sulle itselle. Sä juokset omaa ittees vastaan ja koetat olla parempi versio itsestäsi joka päivä. Kyllä mä yritän toisinaan niinku päästä irti kans tosta urheilijan roolista ja kyllä mä ainakin perheen parissa siihen niinku pystyn. Että perhe tukee, tietää mitä mä itse tavoittelen ja osaltaan koittaa olla alta pois, osaltaan sitten taas niinku jarruttelee sopivasti. Että äitin kanssa mä saan olla just semmonen kuin mä oon. Mä voin tiuskia sille tai nauraa sen kanssa vedet silmissä. Että me ollaan kova kaksikko kyllä ja äiti on ollut mun valmentaja aikanaan kanssa, niin sieltä tulee paras palaute. Mäkin aloitin ton psyykkisen valmentautumisen niin kuin siinä kohtaa, kun mulla ei ollut mitään ongelmia. Tai mä kuvittelin, että mulla ei ole mitään ongelmia, vaan että mä oon niin kuin maailman huipulla jo siinä kohtaa ja mä tiedän, mihin mä meen ja mitä mä teen. Ja tiedän itse, että mä oon hyvä asettamaan itselleni tavoitteita ja menemään niitä tavoitteita kohti, mutta että just se, niin kuin, se polun piirtäminen ja se polun, niin kuin, sanotaan nyt, että jos mä piirrän sen itse lyijykynällä, mä tiedän, miten se menee, mutta Marko auttaa sitten taas tussaamaan ja värittämään sitä polkua enempi, että mä saan niin kuin siitä ajatuksesta oikeasti järkevä ja semmoisen, että se toimii ja en ota niin kuin urheilu liian vakavasti ja se on kans niinku ollut yksi semmonen iso oivallus, että tää on vaan urheilua, mitä mä nyt teen tällä hetkellä, että mä oon niinku Elmona ja mä juoksen aitoja, mä en oo mikään pika-aituri Elmolakka, että sen oivaltaminen kans on tuonut semmoista vapautta tohon tekemiseen, että sillä ei ole mitään merkitystä niinku muille tyypeille, miten mä suoriudun ja mitä mä teen, vaikka ne niinku jauhaa siitä, että mä teen tätä juttua pelkästään itselleni ja tää on niinku mun tarina.